Tänä raudella on Ilves. Ennakkoasetelma otteluun. Ilves erittäin hyvä joukkue, taktisesti varmasti Suomen paras joukkue. 25% mahdollisuus voittaa tää ottelu. Se on aika suuri mahdollisuus. Sanotaan parin viikon varoitusajalla saatu tämmönen 50 ihmistä tänne katsomaan. Mentiin samalla bussilla joukkueen kanssa ja kaikki tunnetaan toisemme. Ja mä sanon, että tää meidän yhteisöllisyys tulee hoitaa tää ottelu meille. Kuinka isoina prosenteina pidät kotijoukkueen kannattajien ja riemun kannattajien välistä kamppailua katsomassa? Kuinka paljon se merkitsee joukkueelle? No, mä koitan 100-0 eli 0-100. Eli riemu tulee viemään. Ja aika puhtaista. Loppuun ja vielä. Merkitsee se todella paljon. Erittäin tasasta peliä, jonka riemu loppujen lopuksi kääntää itselleen voitos. Aivan huikeeta kannusta, laulu raikaa 40 minuuttia, lupaan se. Keskempien. Onko liikunnan reemu parempaa kuin seksi? Toisinaan. Loppuun vielä tärkein kysymys. Onko liikunnan reemu parempaa kuin seksi? On. Kuinka niin? Kysymys. Onko liikunnan reemu parempaa kuin seksi? On se. Toisesta on vain kokemuksia, mutta... Onko liikunnan riemu parempaa kuin seksi? Siihen en vastaa. Totta kai se on. Kiitos tästä.